käskypesän allaus mun kaverille. Nyt soitetaan. No niin. Mitä teet? Pelaan. Mitä pelaat? Hei. Krovia. Mitä kamaa sulla on? Hei. Ei mitään. No ei. Jotain. Ok. Kukko pelaa jossain vaiheessa jotain muuta peliä. Just ask me how Ihan sama. I don't know. All I know is that this week is totally awesome. Ok. Mä jossain vaiheessa lisää jonkun mun kaverin tähän. No ei, Verdi, tule takas. Onko se hyvä beatboxer? Ai minä. Niin. En tiedä. Ootko ne? Kokeile. En osaa. Kokeile. En jaksa nyt oota. Mä oon kuullut, että sä oot niin hyvä siinä. Keneltä? No kaikki on sanonut, kaikki sun kaverit ja silleen. Ei me asuta lähellekään samassa paikassa. Mutta Skypessä ja Minecraftissa on sanonut. Ai ihan varmasti. Joo, siis täällä on... Sullahan on sun tossa Skype-kavereissahan sulla on tää Sampats PvP ja Rikulehto kavereis ja... Ei oo. Onhan. Sitten on Tulipoika ja Lauri Kallio. Oota, pitääpä katsoa. Eikä oo. No on. Kuvaatko sä nyt jotain videota täällä? En kuvaa. Onko ihan varma nyt? On. Ei edes milimpäri. Nyt mä oon 300 kilon kehonrakentaja. Uskotko nää? Joo, uskon. No ainakin mun kaverit on sanonut, tai no sun kaverit on sanonut, että se on tosi hyvä räppää, niin voit sä heittää vähän biittiä. Ai sä veät sit räpit, mä biitit. No voit sä vähän räppää. En osaa. No kato kaikki No voiko sä nyt ite räpätä? siis sun kaverit oli sanonut mulle, että sä oot tosi hyvä räppääjä ja nyt mä sit haluaisin kuulla, että kuinka hyvä sä niinku oot. Ihan surki. Ok, mä räppään, oota. Laita se äänenmuunen pois. Mikä äänenmuuni? Sulla on äänenmuunin. Joo, meni Casmin. Ota äänenmuunin pois. Joo, meni Casmin, mutta fucking Casmin. No se on mitään selvää, otat sen äänenmuutimen pois, sitä mä lopetan puhelun. Joo, niin mitä?
olisiko sulla asiaa YouTubelle? Joo. Ei mulla paljon muuta. Jätkä uskoo kaiken. Mitä sanotaan? Julia, miten sanotaan Tuli kliin paras trolli 2016. Best ever trolli. kysy joku Jätkä oikeesti. tällainen, kysy joku juttu, jonka minun pitäisi sanoa englanniksi, ja joka ollaan opeteltu tänä vuonna. Ihan oikeesti. Avaruudesta jotain videoita on ollut. Avaruusalus. Space. Eli juu, tämmönen rollaus tällä kertaa. Jos, eli me trollattiin trollaaja 300. Siellä on myös vaikkapa Hänen kanava löytyy Deskistä. Deskistä. Eli mä linkkaan sen sinne. Superstar. Ei mulla muuta. Mikä hauska vitsi. Se on moro.